Olen Perri. Ja nokkaeläin, koska minulla ei ole nokkaa, en enää viihdy vedessä muiden nokkaeläinten kanssa. Phineas ja Ferb ovat hoitajani. Olen zombie ja syön kohta Yellow Brains. Voi syödä minun aivojani, koska minulla ei ole aivoja. Olen Mikka ja minä syön teidät molemmat. Sinä zombie. Minä syön myös lähmät ääntymättäni. Hienot silmälasit, Hermanni. Löysitkö ne roskaa? En mä tiedä. Mitä vittua? Tuolla on kauhea kusi. Olen vampyyri. Minä syön teidät, koska minulla on jotkut halvat. Minä imen teidän vertanne. Ja sitten te kuolette ja muututte vampyyriksi itsekin. Minä olen vampyyri ja olen ylpeä siitä. Minne kaikki menivät? Olen jo ihan kuiva, eikä minussa ole yhtään verta enää, koska olen zombie.